Johdatko yrityksen kehityshankkeita niin kuin shakkia, vaikka pelaat oikeasti pokeria? Yksi parhaista vertauksista tutkimus- ja kehitystoiminnan johtamiseen on itse asiassa tuo pokerin pelaaminen. Moni yritys johtaa kehityshankkeita kuitenkin kuin shakkia. Shakissa kaikki nappulat ovat näkyvissä. Voit arvioida tilanteen, laskea vaihtoehdot ja tehdä parhaan mahdollisen siirron. Mutta tutkimus- ja kehitystoiminta ei toimi näin. Et vielä tiedä, haluaako asiakkaat tuotteen. Et tiedä, toimiiko tekninen ratkaisu. Et tiedä, kuinka suuri markkina oikeasti on. Kaikkea tietoa ei yksinkertaisesti vain ole saatavilla. Siksi tutkimus- ja kehitystoiminta muistuttaa paljon enemmän pokerin pelaamista. Pokerissa et laita kaikkia pelimerkkejä pöytään ensimmäisen käden perusteella. Asetat pienen panoksen, saat lisää tietoa, arvioit tilanteen uudelleen. Kasvatat panosta vasta sitten, kun voittamisen todennäköisyys paranee. Ja näin tutkimus- ja kehitystoimintaa pitäisi johtaa. Pienet kokeilut, selkeät päätöspisteet ja lisää rahaa vasta sitten, kun näyttö vahvistuu. Yrityksen tehtävä ei ole arvata etukäteen, mikä kehityshanke onnistuu. Yrityksen tehtävä on lopettaa heikot hankkeet riittävän ajoissa ja siirtää pääomat niihin, joiden onnistumisen todennäköisyys kasvaa. Hyvä tutkimus- ja kehitystoiminta ei tarkoita sitä, että kaikki hankkeet onnistuu. Se tarkoittaa sitä, että väärät hankkeet lopetetaan riittävän ajoissa.